Tervepä terve taas kaikki, se on taas Päädes täällä. Ollaan taas Minecraftin parissa ja mulla oli nyt loistavat suunnitelmat tällä kerralla, mutta ai ai kun äänet ovat taas kovalla. Mennäs kattoo muuten, koska teksturepäkki on taas minun omani. Joo, mutta tää on niinku tätä modernia arkkitehtuuria. Itse asiassa toi ei näytä hullummalta. Miten, mistäs me päästäis? Älä tipu. Niin se näytä itse asiassa, se sopii noihin karmeihin tosi hyvin, tai siis noihin, noin. Joo, mut se ei oo tän päivän tarkoitus. Tän päivän tarkoitus olisi nyt saada nuoliase ja... Ja tota noin, mielellään mennä hornaan ja... Voi vitsi. Tappaa kaikki. That's the plan. Mitä pidätte suunnitelmastani? Eli me odotetaan yöhön ja... Koitetaan päästä tuonne toiselle puolelle maailmaa ennen yötä. Siis toiselle puolelle maailmaa tarkoitan, että mennään tuonne aavikolle. Ja odotetaan siellä, koska siellä on paljon avaraa tilaa, niin sitten ei. Pitäisikö ottaa sänkykin mukaan? Onko meillä ylimääräisiä sänkyjä? Ja nyt vähän tapoin lampaan, niin... Onko meillä toista lammasta? En ole kiintynyt mihinkään muuhun lampaiseen kuin siihen, joten... Joten en edes tiedä. Sitten, voi vitsi, kun mun pitäisi unohtaa tää, että tästä ei pääse ulos. Ei mennä tonne, ei mennä sinne, vaan mennään tästä hienosti alas. Tässä ei nyt ole mitään portaita. Mennään kylpylän ohi, sitten mennään täältä ulos. Tähän pitäisi keksiä joku juttu, ettei ne tuu siitä läpi noin mörököllit. Tietysti täällä mettässä voisi nyt olla niinku nyt yksi hämähäkki piileskellä. Se ei ainakaan niinku olisi nyt pahitteeksi, kun muutenkin tänne spavnailette, että... Ja nyt tuleekin se funny part, kun me odotetaan, että meillä yö tulee. Missä se meidän kaivuupaikka oli? Mennään sinne. Mä en pysty juokseen. Mä ihmettelen, miksi mä en pysty juokseen, koska mä en oo syönyt. Hömppä. Tehdään tähän joku suojakerros. Eipä haot monen dirttitalo näin hieno. Pitäisikö tehdä ovi? Tehdään ovi. En tässä oo ku aika. Oikeastaan aika alkaa loppua ihan justiinsa, mutta... Ei se mitään. Tämän kerkee vielä. Meillä ei ole sitä kirvestä tietenkään. Tällainen siitä nyt tuli sitten. Pistetään vähän valoa, että eivät tähän viereen tuu. Pitäisikö se sänky pistää johonkin? Pitäis. Ja se pitäisi pistää tonne... Nyt mä keksin tämän koko paikan tarkoituksenkin. Se on täällä syvällä just sen takia, että sit jos hirviöt on tässä vieressä, niin sit pystyy silti menee nukkuun. Toi on taktisesti vähän väärällä puolella toi ovi nyt, kun me ollaan niinku täällä enemmän. Enpähän tullut ajatelleeksi tuota. Pitäisikö meidän tehdä joku vahtitorni tänne ylös? Mennään tekee, vielä on valosa. Pitäisikö tehdä vielä semmonen joku hieno... Hieno tollanen. Et sit täältä pääsee sinne. Pitäisikö tehdä vielä yksi? Mut sit sattuu, jos tulee alas sieltä. Okei, no nyt sitten loadataan, screenataan, tarkkaillaan. En mä keksi mitään hyvää sanaanaan. Horisonttia. Voi vitsi, kun toi kuu on kaunis. Mä tykkään erityisesti tosta kauheasta rinkulasta sen ympärillä, mutta... Okei, no meillä on yksi zombi, joka automaattisesti tietää, missä mä oon. Tietääks toi? Ei. Hyvä. Loistava. Jos mä lyön, niin varmaan toikin tietää, missä mä oon. Pitää pyöriä koko ajan. Siellä on skeletoni. Toi ei huomannut mua. Siellä on kaksi skeletonia ja toisella on Enchanted Bobby. Toi otti just iskua, sihisi siellä ja... Ja... Hämähäkit, missä olet? Siellä on yksi hämähäkki. Mä aiotaan juosta sinne. Oho, pieni lagipiikki, ei anneta sen häiritä. Täällä näyttää olevan zombi. Onneksi meitä ei kiinnostaa toi zombi, vaan tää... Meidän hieno hämähäkkinä. Oho, kylläpä sitä lagaa. Siellä on näemme tommonen... Tommonen... Ampuja veikkokin. Lähetäs pois. Jos me odotellaan vielä. Jos tulisi kolme tai kaksi hämähäkkiä lisää ja... Sitten me saatais enemmän tota lankaa. No, käy se noinkin. Ei siinä mitään, jokainen tavallaan... Vitsi, noita on paljon näitä, juman kautta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10. Mut toi jostain syystä näkee, mut en tiedä miten se näkee tuolta äärimmäisen kaukaa, mut... Ja toi kyläläinen ei, jaha, nyt meillä on Enderman.
Tuolla oli sämähäkki ja se on aika kaukana kaikista. Mennään sinne. Let's run for it. Ah, nyt siellä on creeperi. Tosin nyt niillä on tota, se sai toisenkin hämähäkki kaverin. Mikä on positiivista, koska just sitä me halutaan. Äläkä nyt. Et osu. Jaa, osuit. Tei se mitään. Mä voin varmaan tappaa nää tästä. Otetaan toi huonompi miakka, koska ei tässä muutakaan tekemistä. Tosin nyt ne joka ikinen zombi tulee tänne, niin kuin mä ajattelin. Sillain ne menee, kato. No ainakin on tyhjä zombeista tää koko vitsi alue. Ja varmaan seuraavat vuodet kans koko metsä on tyhjä, kun ne tulee mun luokse ja mä tapan ne. Kun tuolla olisi kaksi, siellä on kaksi skeletonia, mut me mennään sinne, kun siellä on meidän tota kotiaika vieressä, niin me tapetaan sut nopea tosta. Tai sitten ei tapeta. Se on pieni miinus. Nyt meillä on 5. Se riittää loistavasti. Tuolla on kyllä lisää noita hämähäkkejä 2 kappaletta. Me mennään ottaa ne, kun ne on ihan tossa noin tarjottimella. No, ne ei pudottanut kuin 1 yhteensä, eli äärimmäisen huono oli tulo. Siellä olisi taas hämähäkki. Mitä jos me ollaan tämmösiä mobiileityyppejä, että me vaan mennään ympäriinsä täällä näin. Täällä on nyt 3 endermeniä, mikä on äärimmäisen paljon verrattuna mihinkään aikaisempiin kokemuksiin. Jännittävää. 7 - 3 on 4 - 3. Oho! Meillä on nyt 3 bobin asiat. Ehkä me mennään vaan nukkumaan sitten siinä tapauksessa. Tuosta otetaan vähän nuolia. Nuolilla on aina käyttöä. Varsinkin kun me ollaan menossa hornaan ja rakentamassa 3 bovia, millä me ammutaan nuolia. En ajatellut sitä ollenkaan viime yön aikana, mutta ei se mitään. Tää on kaikin puolin nyt onnistunut reissu, täytyy kyllä myöntää. Aikaisemmat reissut ei ole mennyt näin hyvin, mutta kai sen tuurin piti lyödä sitten jossain vaiheessa. Että jos se löi nyt tässä vaiheessa, niin ihan hyvä, että joskus löi. Otetaan tuolta nuolet. Meillä on yhteensä 11 nuolta. Se on äärimmäisen vähän. No mut tehdään bovi ensin ja mietitään sitten. Ei näin. Common problem, tota noin. Joo. Husp. Mä mietin pojat, että ehkä me mennään nopeasti käymään tuolla alhaalla. Mennään tekemään se nyt valmiiksi toi pohja alusta. Niin tähän tulee nyt se meidän tasainen ja me saadaan tästä samalla muutama tämmönen mukulakivi. Ja sit ne auttaa meitä hornassa. Voidaan vähän kunnostaa se viime kerran. Hirvitys, voisi ehkä sanoa joo. No niin, nyt meillä on yli stäkki tuli tosta pienestä alueesta. Aika loistavaa. Ja kerta ei ole mitään väliä sillä, että onko päivä vai yö, niin mehän voidaan lähteä tästä ihan heti. Oho, nyt kuuluu röhrö. Nyt kuuluu röhrö. Mistä kuuluu röhrö? Kato, meillä on täällä itse Erkki. Mitäköhän tapahtuu, jos mä tönään sen alas? Ei mitään, hyvä. Meillä on herra Erkki siellä elelee, loistava. Onni, paikalla ollaan. Aloitetaan seinistä, koska seinit on ehkä kriittisin osuus tästä. Pistetään tohon. Aha. Älkääs nyt kumminkaan kuolko siellä, ettei vahingossa minun alueelle syylliseksi. Oi. Tiedättekö mitä? Mä unohdin sen. Perhana. Älä sammu nyt. Älä sammu. Just kun pääsin sanomaan, että mä unohdin. Unohdin ne vitsiin tulukset. Perhana. Te ootte kyllä maailman ärsyttävi olento. Täytyy siis Minecraft-maailman ärsyttävi olento. Mut nyt mulla on linnoitus valmis. Myöhästyit. Hahaha! Et mahda mulla mitään, paitsi että meillä on näin kattossa vielä reikä. Odotas vielä hetki. Saatat mahtaa vielä hetken. Tähän on niinku maailman nerokkain katto nyt, koska nyt mä näen vielä ylemmäs. Mä voin tarkkailla joka suuntaan. Ette ole enää piilossa minulta. Hahaha. Nyt niitä alkaa kerääntyä sinne kokonainen vitsin joukko taas. Et sä varmaan löytänyt yhtä aukkoa, mistä tänne pääsee. Hyvä, ette löytänyt. Hahaha. What?
Mitä just tapahtuu? What? Mitä just... Siis... Nyt hei peli. Mä en tykkää tällaisista kun... Et oo tosissas. Ei ne varmaan pysty ampuu sit läpi. Ei ne pysty ampuu sit läpi. Mitä? Hemmettii. Et sä varmaan pysty... Nyt pitää palata. Missä on mun tulukset? Mä en jätä teitä enää ikinä. En enää ikinä, te ootte aina mukana. Jos ne pystyy nyt ampuu sit läpi, niin ei tässä oo enää mitään järkeä. Tosin, kyllä mä voisin tehdä mukulakivi, niinku kokonaisen mukulakivi, niinku muurin siitä, niin... Mut sieltä ei näkis ulos. Ja en mä tiedä haittaisiko se mitään, mut toi on paljon siistin, kun siellä näkee joka suuntaan. Mun mielestä vähän tylsää nyt, jos ne pystyy ampuu tästä läpi. Okei, ehkä ne ei... Ehkä todetaan, että se on niin harvinaista, että ne ampuu siitä läpi, että se ei haittaa. Ha ha ha. Sukker, hei, testataan käytännössä tätä mun teoriaa, että tosta pystyy ampuulla. Joo, mut tollais ei oo kyllä kauhean kiva. Ei oo kyllä ollenkaan kiva tollanen. Vesilammikko ois niin nice. Sä kuolet nyt. Mä palautin sen nuolella. Nice. Osun nyt. Siis ei. Ei ole edes mahdollista ampua noin pitkälle. Ja kuin hemmetisti näitä täällä on. Siis come on. Tää on ihan naurettavaa. Siis tässä maailman generaatiossa on nyt jotain pielessä ja pahasti. Näin ei maailman kuuluisi generoitua. Maailma, olet väärin. Maailma, go home, you're drunk. Mä nyt kerään näin niin kauan, kunnes mä kuulen äänen, sit mä lähden juoksemaan. Ton mä voisin tappaa nyt, kun mä osun siihen kerran. Ja mun loppuu nuolet, tai sitten en tapa. Ai sä meet piiloo sinne vai? Luulet pääseväs pakoon mua vai? No come on, nyt se on kiinni siellä laavas. Mitä? Osu nyt! Ei vitsi, ei vitsi! Voisiks se kuolla siihen omaan tulipalloon nyt? Voisiks se vaan kuolla? Se on hyvä, että mun niinku laskeutumissaitti on tämmönen turvallinen. Tai siis uloskäynti on tämmönen turvallinen, että... Ei varmastikaan tapahdu mitään kamalaa, kun astuu ulos. No, mutta tää on ainakin semiturvallinen nyt mä luulen ja... Meillä on vähän kvartsia ja kaikki on puoli hyvin. Täällä ei ole edes yö vielä. Siistiä. Okei, no tosta me saadaan jo muutama blokki. 13. Loistavaa. Sillä ei päästä yhtään mihinkään. Vielä parempi. No, nyt tuli kvartsit metsästetty. Mun pitää nyt keksiä jotain niiden kästien varalle. Toi on ihan naurettava. En mä voi mihinkään lähteä mihinkään vaativaan operaatioon, mikä on 100 blokin korkeudessa siellä hornalinnoitukseen. Siis, jos siinä on 10 kästiä vierestä, kun niitä tulee koko ajan lisää, niin ei. Tai sitten me mennään vaan peacefulilla sinne ylös ja sitten toivotaan parasta. Kun nyt kun hornalinnoitukset ei ole rauhallisia paikkojaakaan, kun siellä on niitä witherskeletoneja, niin... En tiedä. Mut joka tapauksessa tää oli tässä. Nähdään sitten taas ensi jaksossa. Ja nyt se on sitten moro!